Morjesta taas kaikille, mä oon Maketsuke ja tässä on mun veli Henri. Moro. Tänään tällaisia on ollut liikenteessä. On näitä ollut varmaan ennenkin. Niin. Mutta Bean Puzzle haaste. Tässä on siis jotain makuja, mä en ole varma, mitä niitä on. Eli täällä on vaihtoehtoina haisevat sukat tai tutti frutti. No. Sitten on leikattu nurtsi tai lime, mätä muna tai voi popcorn. No niin, voi poppari voisi olla aika bueno. Sitten on hammastahna tai marjan sininen. No ei toi hammastahnakaan paha. Kyllä sittenkin myös syödä. Sitten oksennus tai persikka, koiran säilykeruoka tai suklaavanukas, sitten nenämakeiset tai mehukas päärynä, snörkrookka, busseman, nenänamit. Nenänamuja. Tai sitten peppupyyhkeet tai kookos. Baby wipes, eli vauvan vaipat. Ei. Eli paskaa. Ei. Puhtaat varmaan. Mutta täällä on siis sisällä spinnerillä, tästä pyöritetään ja sit siinä tulee joku noista. Ja tässä on näitä makeisia, niitä on aika paljon. Mutta haluatko sä kunnia vieraan pyörittää ensimmäisen kerran? Eli meillä on siis molemmilla lasit tästä tällaista sinkkijuomaa. Et jos tulee paha, niin sit siitä saa ottaa hörppyjä. Mutta pyöritään. Ok, boss. No, pyöritään paremmin. Eli mikä toi oli? Toi on Lime. Laitan ne siis näin. Mistä? Ei tuolla. Joo. Nurtsi tai... Nurtsi tai lime, eli onko se on tää vihreä. Eli Mä otan tää. onko se nyt se? Joo, se on tää vihreä. Tällainen. Siis tämä? Joo, nyt on samat. No niin, eli samaan aikaan vai? N, Y, T. Mä sain nurtsi. Mulla on lime. Tää muuten maistuu ihan nurmikolta. Aika jees. Ei tää paha. Eikö? Ei, helppo alku. Ei oo paha. Hyvä. Mut siis ei oo sit mikään niinku hyvä. Mä näin ostais, jos tällaisia myytäis. Tää pyytässä. Ei tää mikään voi. No ei. Kakkonen on. Kakkonen on ykkönen. Eli räkä tai maukas, mehukas päärynä. Kiva, yritä tää nyt valita sit semmonen. Tää näyttää jo ihan joltain räkäklötkiltä. Noniin. Eli tää on nyt voi olla räkää. No joo, hyvä. Joo, tää voi olla räkää. Noniin. Räkää oot syönyt varmaan pienenä. En tiedä miltä tää. Noniin. N, Y, T, nyt. Tuntuu, että tää on räkä. Niin on tääkin. Helvetti, on paha. Niitä pitäis olla hauskaa. Kunnon limanen räkäli. Älä sano sitä, ajattele siellä vaan karkkina. Mä en saa tätä alas. Mä otan kyllä eka huikan nyt. Mä en. Hyi helvetti. Toi laimentaa maku, mutta se maku jää silti. Ei mun räkä tuolta. Ei munkaan. Se on sun. Älä ota oksennusta. Älä please ota sitä oksennusta. Onko se saman tien vessasta tulee? Ei, mätäkananmuna tai... Mätämuna tai popcorn. Ei pitäisikö tää roskis ottaa tää uudelleen? No mut jos molemmilta. Siitä on sohva ja oksi. No mut sä otat ton nimen joks vessaan. Mikä näistä nyt olis? Se oli toi... Tää. Tää näyttää kanes. Mistä tämä? Mä en ota tota. Onks toi valkoinen se eri? Joo, valkoinen on toi Baby Wipes. Mä en vaihda, koska se on ekana ottaa yleensä. Ei, nyt mä en tiedä. Otat nyt sen. Mä otan tuon. Mä haluan vähän tää makuun. Mä en tiedä, jotenkin kun ei tiedä yhtään mitä nää maistuu, niin vähän jännittää. Ole nyt se popcorn. Minkä takia muka sydän hakkaa tai silleen, et ei tää nyt oo niin pahaa. Ei, no niin. Vähän niinku jännittää mitä tää on. Okei, no niin. Sä sanot. 3, 2, 1. Mä uskon puraset. Puraset nyt heti. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hyi vittu. Hyi vittu tää on Hyi paha. vittu. Hyi vittu. Hyi.
helvetti. Mä en ehkä pysty syömään. Hyi helvetti. Et sä näe mihinkään nyt. Mä en pysty. Ei. Hyi helvetti. Toi oli paha. Hyi vittu, nyt sitä on niinku jostain tuo hampaa. Se jäi se maku suuhun. Ota Otetaan äkkiä nyt joku hyvä. räkä. Täältä näistä räkä. Mä haluun... Ei vittu. Otetaan nyt näitä samoja sitten. Otan nyt, mikä se on. Tää pilkullinen vihreä. Kumpikin saa Kato nyt, tossa on jotain shittiä. Joo. Onks tää nyt räkä? On. Tää ei oo räkä, tää on lime. Molemmat saa äsken rään Ei kun mikä siis, tää on räkä tai vittu, mikä se nyt on? juisipear. Joo. Tää on juisipear, nyt tulee hyvä maku. Niin, molemmat saa äsken rään, niin nyt molemmilla tulee... Hyvä maku. Joo, Niin, pakko tulla toi jälkeen. Yhteinen. Yes! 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 Hyvin vittu. On muuten aika Hyi helvetti, oikeesti. On muuten mauku. Hyi vittu. Ei tääkään Hyi vittu. Mä en oikeesti pysty tähän. Hyi. Molemmat on yhdet heittänyt. Jos ei... Siis mä tiesin, että mä saan tätä pelkkää paskaa vaan. Eli... Mä- Tää oli ihan hyvä. Tää on nyt tosi lähellä, että mä en sit tätä syö. Kyllä se 3 sylkäsee pois. Ei, sori nyt, mä sanoin, ettei niitä syljetä ulos, mutta hyi helvetti. Tää on ihan perseestä tää peli. Sun kyllä vuoro. Älä ota oranssi, mä en pysty, oksennut, se lähtee saman tien suusta. Sä sit otit sen. Onks tää oksa? On! Aina se, jumalauta. Voisiko tää nyt mennä niin päin, että mä voin nautiskella sen, ja saat sen. No tää on kohta täynnä sit okset. Hyi vittu, mulla maistuu nyt räkä paskaa täällä hetkellä sulla. Tuot vielä okset. Vittu jos tää on se. N-Y-T... Nyt. Peach! Peach! Ei ookaan! Hyi vittu! Hyi vittu! Hyi helvetti! Hyi helvetti! Mikä toi sun? Tää on Peach, yes, ei ku mitään! Se Siis maistuu. kun mäkään ollut aluksi ihan 100 varmaan, mut sit niinku, sit potkas. Aika niinku, kyllä maistuu aika oksennukselta oikeesti. Niin maistuu. Aluksi oli ihan hyvä. Ihan oikeesti oli aluksi hyvä. Mut sit kun se puras liikaa, niin... Vähän semmonen jännitys kyllä purastessa, kun ei tiedä mitään. Baby wipes tai kookos. Miltä toi baby wipes nyt sit maistuu? Sä voit maistaa, mä otan sen koukoksen. En yhteen. Mä en oo varma. Mä en oo yhtään varma. Tää on koukos. Tää maistaa paperilta. Tää on ihan puhas vaippa. Se oliks se nyt se vaippa? Oli. Mä luulen, että tää on koukos. Tää on se vaippa. No onpa paha. Ei, tää ei oo paha. Tulee sellainen... Tiedätkö, jos se Ei, pima... tiedätkö mitä? Ei tää kyllä oo koukos. Ei niin, sulla vaippa. No mistä sä tiedät? Assu ja kookos. Niin, mut ei kun ei tää oo koukos kyllä. On tää varmaan se toi baby vibes. Mut ei tää kyllä, tää on niinku jopa ihan hyvä. En mä nyt tiedä. No ei nyt hyvä, mut siis niinku ei kauhean paha. Tää niinku... Jossain Viron metrosta jossain tulee tällainen niinku haju nenää. Viron metrossa No jossain Virossa tai jossain. tulee haju. Nenään. Maku nenään. Ei kun haju nenään, niin se maistuu täältä. Ei kun haisee täältä, mitä se just maistuu. Mä tiedän toki, jos haisee jotain, miten mun maistuu. Nyt otat sinisen, please. Sininen. No niin. Toi. Baby wipes on baby wipes. Onpa. No katsotaan, otetaan nyt yhdet semmoset, otetaan nyt niinku sieltä ne koukokset. No okei, otetaan nyt nää, tää on nyt vika tällä spinnaa ja sit maistetaan kaikki. Mä haluan tietää, maistuuko se kookos sit samalta. Eli onks tää koukot? Se on se ihan valkoinen. Joo. No niin. Änytön. Mä haen tää.
Ei, nyt on kookos. Eiku, niin on. Tää ihan eri maku. Äsken se on ihan varmaan, että se on sama. Onko maistuu aluksi ihan? Tää on kookos. No tää on hyvä. Tää on ihan sika hyvä. Ai nyt spinnerit laatikkoon. Valtaan tosta ruskeesta. Se on joko Se on niinku... koiraruokaa. Tai suklaavanukas. En mä nyt tiedä, voiko toi suklaavanukas kovin hyvää olla. Karkkina. No, kyllä se varmaan mieluummin se kuin koiraruoka. No kookos tohon, nyt mä en halua siellä koiraruokaa, mutta sano sä No niin, NYT nyt. koiraruoka. Suklaavanukas. Onko? Joo. No ei tääkään mikään kovin ihmeellinen on. Mä heitän alas. Mä en myy. Tää on ihan hirveä. Mä en vaan pystynyt nialamaan sitä. Mitäs meillä olisi jäljellä? Otetaan toi tuttifrutti, jätän toi vikaksi toi sininen. Tuttifrutti tai stinky socks. Stinky socks tai tuttifrutti. Joo. N-Y-T. Jes, tuttifrutti. No et sä nyt antanut sen niinku... Et sä makustellut yhtään. Tää on hyvä, vitsi. Maistuu vähän purkalta. Se tuli ihan yhtäkkiä se, kun se... Mä oon nössö tässä haasteessa. No niin, no. Mulla on vaan herkkä toi, mä en pysty. Herkkä makuaisti. No nyt Teppo, hammastaana tai blueberry, tää on nyt niinku se helpoin näistä. Niin Säästettiin se vikaksi. No niin. Koska mä en oksennuksen maku tästä videosta on lähtenyt. No niin, eli... NYT. Hammastaana. Mulla myös. Mut tää on tavallaan niinku ihan hyvä tähän loppuun. Viristää sun. Ei maistu enää oksentaa. Tää on tosi... No ei tää on mikään paha. No ei tää paha, mutta ei tää hyväkään. No ei, mutta... Ei periaatteessa tää video on ohi, mutta... Henri voittele. Mulla on lasi tyhjä. Ai sekö se kilpailu nyt oli? Joo, se vaihtui monta kertaa, mutta se oli se kilpailu. Niin, ja sä menit tonne oksentaa vessaan. Niin, ja mä hävisin. Mä vaan meinasin oksentaa tonne. Joo, ei sit oo. Sä oot sylkenyt sen. No niin. Joo, tää pakataan. En tiedä mitä tälle, tää ei enää ikinä kosketa tähän. Mutta sellainen tällä kertaa. Bean Bootsled. Ei oo hyvä. Ei niinku yhtään hyvä. Ihan oikeesti! Ei tuo ole niitä hyviä! Mä haluaisin tietää ensin ton persikan, mutta en mä uskalla enää naista. Kun se maku jää suuhun, kun se tulee suuhun. Se jää. Vittu, nyt on niinku mätämuna ja oksennus peräkkäin. No mutta, kiitos että katsoit tätä videoa, tää oli aika tuskaa. Ei kannattaa kokeilla, tää on oikeesti tosi hauskaa. Tää on ihan sikakivaa. Mutta niin mä jäinkään. Kiitos kun katsoitte videon ja tykätkää, tilatkaa ja sen sellaista. Mulla on oksettaa nyt, mut moro mun puolesta. Jees, moro. Mä en pysty syömään. Ei, mennäänkään. Vanukas kun mieluummin myös. Meinas päätkö? No, niin ja mä söin. Ei oo hyvää. Ete. Tuttu. Piti hetki miettiä. Sit jos oikeesti, jos nyt tulee oksennus, niin tulee oksennus. Ei, se on sit siinä. Noniin, valitse. Niin, mut sit tulee oikeestikin oksennus. Yhteen. Kone. Ei vittu! Mä syökän sen käteen ja hei, ei katkuri, tää on poppari.